tullut. Mä tervehdin sieltä. Tietenkin mä olin tuolla vähän niinku viistosti. Itse asiassa mä en niinku, tuollahan on vaan toi porukka, et mun mielestä ne kattoi niinku muhun päin. Ja sit mä niinku ymmärsin, että joku sieltä olisi myökännyt, mutta en mä niinku, siis en tiedä kuka oli just se henkilö, kenen kuuluu sit niinku tervehdin. Puheenjohtaja tuolla, tai siis tää tuolla. Niitä Sinippusen rade. Joo, vissiin. Niin. Ja sit mä pyörin siinä hetken aikaa, en kovin kauan. Ja sit mä kuulin vihellyksen tuolta. Ja tommonen kahtipuoli. Joo, mut se tuli kouluradalta. Joo, ja sit mä niinku näin tosta joku sanoi, siis mä en tähän ota nyt sit kantaa, mutta joku sanoi, että liputtajalla olisi ollut. En mä tiedä. Ei se varmaan, en mä tiedä, ei se varmaan, me ei olla videoitu eikä varmaan. Mutta niin. Toi on hankala juttu. Periaatteessa ne vihelykset pitäisi olla erilaiset. Ja ne pitäisi kuuluttaa, että se tulee samat suunnat, niin saattaa hevosella muutakin. Joo, ja tietenkin olen vähän jännittynyt, että niin. Sillä niin. Mut kun mä niinku ihan, että se tuli tuolta, niin okei.